Tämän päivän evankeliumiteksti on Johanneksen evankeliumin luvusta 14, jakeet 1-7. Jeesus sanoi opetuslapsilleen, älköön sydämenne olko levoton. Uskokaa Jumalaan ja uskokaa minuun. Minun isäni kodissa on monta huonetta, enhän minä muuten sanoisi, että menen valmistamaan teille asuinsijan. Minä menen valmistamaan teille sijaa, mutta tulen sitten takaisin ja noudan teidät luokseni, jotta saisitte olla siellä, missä minä olen. Te tiedätte kyllä tien sinne, minne minä menen. Tuomas sanoi hänelle, Herra, emme me tiedä, minne sinä menet. Kuinka voisimme tuntea tien? Jeesus vastasi, Minä olen tie, totuus ja elämä. Ei kukaan pääse isän luo. Muuten kuin minun kauttani. Jos te tunnette minut, opitte tuntemaan myös minun isäni. Te tunnette hänet jo nyt, olettehan nähneet hänet. Tämä on pyhä evankeliumi. Ylistys sinulle, Kristus. Me rukoilemme. Pyhä Jumala, rakas taivaallinen Isä, kiitos sanastasi, elävästä ja eläväksi tekevästä sanasta. Isä pyydämme sitä, että nyt avaisit meidän sydämiämme kuulemaan ja ymmärtämään, mitä haluat tänään meille sanastasi jakaa. Isä, puhu sinä meille. Me tahdomme kuulla sinun äänesi. Tätä rukoilemme Jeesuksen nimessä. Aamen. Päivän evankeliumiteksti on katkelma. Jeesuksen jäähyväispuhetta. Jeesus on viettämässä viimeistä iltaansa ennen ristiinnaulitsemista lähimpien ystäviensä opetuslastensa kanssa. Jeesus tietää mitä on tulossa. Hän tietää millaiseen maailmaan opetuslapset lähtevät ja hän valmistaa opetuslapsiaan tuohon toiseen uuteen aikaan, Pyhän Hengen aikaan ja kirkon aikaan. Ja nyt Jeesus sanoo, älköön sydämenne olko levoton. Tuo Jeesuksen sana ei ollut ainoastaan niille muutamalle opetuslapselle, jotka olivat sillä hetkellä Jeesuksen ympärillä, vaan samalla ne sanat ovat kaikille Jeesuksen opetuslapsille, hänen kirkolleen kaikkina aikoina. Siis myöskin meille tämän päivän kristityille. Ja tuo Jeesuksen sana, älköön sydämenne olko levoton, se tuntuu olevan kovin ajankohtainen juuri meille, 2000-luvun ihmisille ja meille tämän päivän länsimaalaisille kristityille. Juuri tällä hetkellä meitä vaivaa korona-ahdistus. Monet ovat jo aivan väsyneitä, ahdistuneita, on pelkoa siitä, päästäkö tästä lainkaan eteenpäin. Ja jos ja kun sitten korona-ahdistus ehkä aika piankin jo vähän helpottaa, niin sitten palaa taas se ilmasto joka on ehkä jäänyt vähän syrjään nyt koronan alta. Ja sitten mietitään, miten meidän käy ihmiskuntana, miten meidän maailmamme käy, onko meillä mitään tulevaisuutta. Nyt Jeesus sanoo, älköön sydämenne olko levoton. Jos me sydämestämme uskoisimme siihen. Että Jumala on edelleen kaikki valtias. Jos me uskoisimme siihen, että Hän on hyvä, jos me uskoisimme siihen, että meidän Jumalamme on yhä luoja, joka luo uutta, jos me uskoisimme siihen, että Hänellä on kaikki langat käsissään, ei meidän silloin tarvitsisi pelätä, ei olla ahdistuneita, ei koronan, eikä ilmastonmuutoksen, eikä minkään muukaan tähden. Meillä on taivaassa isä, joka on kaikki valtias, joka rakastaa ja joka pitää huolta. Uskokaa Jumalaan ja uskokaa minuun. Tai jos ajatellaan meidän aikamme kristittyjen ahdistusta, ajattelen ehkä ennen kaikkea länsimaisten kristittyjen. Maailma ympärillä maallistuu, kristilliset arvot unohtuvat ja välillä tuntuu siltä, että kirkotkin menettävät suolansa Jeesuksen omien joukko on yhä pienempi. Miten meidän käy? Jos me uskoisimme, että meidän Herrallamme on kaikki valta taivaassa ja maan päällä. Jos me uskoisimme, että Hän on voittanut. Hän on voittanut kaikki pimeyden vallat. Hän on voittanut tämän maailman. Jos me uskoisimme, että Hän hallitsee tälläkin hetkellä, ei meidän silloin tarvitsisi olla huolissamme älköön sydämenne olko levoton. Uskokaa Jumalaan ja uskokaa minuun. Sellaista uskoa me saamme pyytää Jumalalta sydämellemme, sydämemme vahvistukseksi, niin että me voimme rohkeasti elää tätä aikaa, rohkeasti kohdata kaiken sen, mikä tässä ajassa tulee vastaan. Tietäen, että kaikki valtias, iankaikkinen Jumala on meidän isämme. Jeesus rohkaisee omiaan sanomalla, minä menen valmistamaan teille sijaa. Jeesus puhuu pois menemisestään, ylösnousemisestaan ja taivaaseen astumisestaan. Jeesus on mennyt valmistamaan meille taivaallista kotia. Kristityn toivo ulottuu ajan rajan toiselle puolelle. Se on sellainen asia, joka. Liian usein tuntuu unohtuvan. Liian usein käy niin, että me panemme toivomme siihen, että vielä tässä ajassa Jumalan ihmelin apu varmasti tulee meille. Ja toki Jumala auttaa tässäkin ajassa. Mutta Jumalan lupaukset varsinaisesti koskevat sitä, että kerran tämän ajan jälkeen meille on luvassa iankaikkinen elämä. Apostoli Paavali sanoikin korinttilaisille, jos me olemme panneet toivomme Kristukseen vain tämän elämän ajaksi, me olemme kaikkia ihmisiä surkuteltavimmat. Mutta nyt meidän toivomme ulottuu paljon kauemmas. Se ulottuu ylösnousemukseen ja se ulottuu iankaikkiseen elämään. Raamattu puhuu toisaalta aika paljonkin taivaasta. Raamattu puhuu sitä iankaikkisuudesta, joka on varattu Jumalan omille, sitä perinnöstä, jonka Jumalan lapset saavat kerran omistaa. Raamattu puhuu taivasta monin eri kuvin, kuva kielellä monta kertaa. Ja kuitenkin taivas on lopulta jotain sellaista, mitä silmä ei ole nähnyt, mistä korva ei ole kuullut ja jonka Jumala on valmistanut omilleen. Voimme vain jotenkin häivähdyksen omaisesti tässä ajassa aavistaa, minkälainen on kerran se iankaikkinen elämä, joka meitä odottaa. Ehkä kaikkein kaunein kuva, koskettavin kuva, jota Raamattu taivasta käyttää, on juuri se, mistä Jeesus tässä puhuu. Taivas on koti. Taivas on isän koti, johon meitä odotetaan. Siis meillä on koti, jota me emme ole koskaan nähneet, mutta jonka voimme jo nyt uskossa aavistaa. Ja sen tähden kristityllä on sydämessään koti-ikävä. Joskus koti-ikävä on palavana haluna jo pian päästä sinne. Silloin kun elämä tässä maailmassa, tässä ajassa on vaikeaa, silloin on se palava halu, voin kuin pian jo pääsisin perille. Joskus koti-ikävä on hienoisena kaipuuna, me saamme toki iloita. Ja Raamattu kehottaa meitä iloitsemaan ja nauttimaan tästä elämästä ja kaikista niistä hyvistä lahjoista, jotka Jumala meille jo tässä ajassa antaa. Onhan hän meidän luojamme. Mutta samalla sitten Raamattu kehottaa meitä muistamaan, että tässä ei ole kaikki. Parhaat päivät ovat vielä edessä. Ja tämä on niin hyvä Jumalan sanan lupaus. Parhaat päivät ovat vielä edessä. Se on niin hyvä lupaus silloin, kun itselle tulee ikää, askel alkaa lyhentyä, paikkoja alkaa kolottaa, maraton tulokset heikkenevät, niin silloin saa muistaa, että parhaat päivät eivät ole takana siellä jossain nuoruuteni voimissa, vaan minunkin parhaat päiväni ovat edessä, kun saan kerran päästä siihen kotiin, jossa Jeesus on jo valmistamassa minulle sijaa. Minä menen valmistamaan teille sijaa, mutta tulen sitten takaisin ja noudan teidät luokseni, jotta saisitte olla siellä, missä minä olen. Siinä on kristityn toivo. Te tiedätte kyllä tien sinne, minne minä menen. Perille pääsemiseksi on tärkeää kulkea oikeaa tietä. Voi olla, että monikin meistä ihan käytännössä on kokenut tämän asian todeksi. Ainakin itse muistan jokin aika sitten, kun Helsingistä oli tarkoitus Turkuun mennä, niin sitten ajettiin aika pitkälle hankoa, hankoa kohti, kun ei huomattu kääntyä oikeasta tienhaarasta. Onneksi sieltä jostain sitten vielä päästiin takaisin Turun tielle. Ja onneksi myöskin tässä elämässä on totta se, että vaikka teitä on paljon, uskontoja on monia, epäjumalia on monia, ja on vain yksi oikea tie kotiin, niin niiltä vääriltä teiltä saa aina kääntyä takaisin oikealle tielle. Sen tähden Jeesus niin usein kehottaakin, kääntykää, kääntykää oikealle tielle. On siis vain yksi tie kotiin. Teitä on monia, uskontoja on monia, epäjumalia filosofioita, niitä on monia. Mutta vain yksi tie, joka vie kotiin. Tässä asiassa Jeesus on kovin mustavalkoinen. Tänä aikana varmaan sanottaisin, että Jeesus on suvaitsematon. Mutta jos teitä on vain yksi, jos on sellainen totuus, joka ei muutu, niin on valheellista luvata muidenkin teiden vievän perille. Miksi on vain yksi tie? Sen tähden, koska on vain yksi, joka on sovittanut maailman synnin. On vain yksi, joka voi antaa synnit anteeksi. On vain yksi tie, koska on vain yksi, joka on voittanut kuoleman ja joka voi siksi johtaa omansa kuoleman yli elämään. On vain yksi tie. On vain Jeesus joka sanoo itsestään minä olen tie totuus ja elämä. Usko sen tähden herraa Jeesukseen omana vapahtajanasi ja kulje tätä tietä. Tätä yhtä tietä, mutta varmaa tietä joka vie lopulta kotiin isän kotiin sinne missä Jeesus odottaa.